tänään me maistellaan. Mutta mitä me oikein maistellaan? No tietenkin teidän seuraajien erikoisia makuyhdistelmiä, osa 2. Te pyysitte tosi paljon jatkoa tälle maistelusarjalle, ja koska näitä makuehdotuksia tuli niin runsaasti, niin mulle riittää tällekin videolle paljon uusia makuyhdistelmiä maisteltavaksi. Mä en vaan itse oikeastaan tiedä, että odotanko mä tätä maistelua innolla vai kauhulla. Nimittäin siellä viime videolla, niin siellä kyllä oli sellaisiakin makuyhdistelmiä, mitkä oli hiukan vaikeita mulle. Mutta jos sä et ole sitä ykkösvideoa vielä nähnyt, niin kannattaa katsoa myös se ehdottomasti sitten tämän videon jälkeen. Ja jos sä et ole vielä tämän mun kanavan tilaaja, niin se tilanappula löytyy tuolta alhaalta. Ja kannattaa myös klikata siitä kellon kuvakkeesta, niin silloin saa aina tiedon, kun tulee uusia videoita. Ensimmäisenä tulee siis tällainen tosi suosittu yhdistelmä, mitä mun pitää kyllä myöntää, että mä en ole siis koskaan päässyt maistamaan. Eli tää on tietenkin siis jäätelöä ranskalaisten kanssa. Ilmeisesti niin kuin monet tekee tällaista dippailusysteemiä, siis jos käy jossain hampurilaisravintoloissa, niin tilaa sen pehmiksen ja sitten noita ranskalaisia. Kerro säkin nyt tonne kommentteihin, että onks tää sellainen herkku, mitä sä syöt ihan tosi useinkin, vai ootko koskaan edes maistanutkaan. Mun mielipide ennen tätä maistamista on kyllä se, että mä en niinku kauhean mielelläni välttämättä sekoittaisi tällaista makeita jäätelöä ja sitten tollasia suolaisia ranskalaisia. Tällaisetkin yhdistelmät yleensä voi kyllä yllättää, koska joskus oikeasti ne makea ja suolainen sopii yhteen. Mutta nythän tää siis testataan, joten otetaan tosta tollanen ranskalainen ja sitten lähdetään dippaileen sitä tänne jäätelöön. Mhm. Ihan kunnon dippaus ja tästä näin. Tätätätä. Mielenkiintoinen. Siis kyllähän tässä niinku on sellainen juttu, että näitä ranskalaisia aina dipataan johonkin kastikkeeseen. Mulla se kyllä yleensä on just joku ketsuppi tai sitten vaikka majoneesi. Mutta ei ole kyllä tällainen jäätelö vielä niin kuin toiminut tällaisten ranskalaisten dippinä. Kaiken kaikkiaan tosi mielenkiintoinen ja ihan kokeilun arvoinen yhdistelmä. Mä antaisin tälle ehkä arvosanaksi 3/5, koska tää ei todellakaan ollut mistään huonoimmasta päästä, mutta tää ei myöskään noussut sinne mun lemppareihin, joten 3 on tälle ihan tosi hyvä arvosana. Sitten päästäänkin tällaisen jännän makuyhdistelmän äärelle, nimittäin tää kyllä saattaa mua muistuttaa ihan pikkusen siitä viime videon painajasmaisesta makuyhdistelmästä, joka oli siis kurkkua ja sinappia. Mutta tällä hetkellä, mitäs täältä löytyykään, täällä on nimittäin kurkkua ja ketsuppia. Eli mä en kyllä yhtään tiedä, että tuleeko tää olemaan sen parempi yhdistelmä, mitä se oli se sinappi ja kurkku. Mut jos multa siis kysyttäis, että valkkaatko sinappia vai ketsuppia, niin kyllä mä siis valkkaisin ehdottomasti ketsuppia, koska se maistuu mun mielestä paljon paremmalta kuin sinappi. Mutta kun tätä yhdistelmää nyt tässä silmäilee, eli tässä on siis tällainen kurkkusiivu ja sitten tollainen kunnon ketsuppikerros, niin mä en nyt sanoisi, että tää mua kauheasti houkuttelis, mut kerropa se tonne kommentteihin, että maistuisiko tällainen yhdistelmä sulle. Mut nyt on kyllä aika testata tää yhdistelmä, joten 1, 2, 3. En nyt suoranaisesti kyllä ainakaan alapeukkaa menis antaa tälle yhdistelmälle, koska tää yllätti mut aika reippaasti, nimittäin toi ketsuppi. Se maistui tosi makealta tän kurkun seurassa. Siis se oli tosi yllättävää. Mutta mun on kyllä pakko sanoa, että en mä tätä yhdistelmää välttämättä niinku tarkoituksellisesti tekis mun lautaselle. Että jos vahingossa niinku kurkku ja ketsuppi koskettaa toisiaan, niin ei se ole niin vakavaa. Tälle ehkä arvosanaksi sanoisin 2/5. Ja seuraavaksi maistellaankin sellaista yhdistelmää kuin voileipä plus banaani. Eli tällä kertaa voileivän päälle ei laitetakaan näitä perinteisiä täytteitä, kuten juustoa tai jotain leikkelettä, vaan sinne menee tatadadaa, banaania! Ja siis multahan löytyy nyt tällä kertaa tällainen aika tummahko banaani, joka on siis tosi makee. Et ehkä mä niinku tollain leivän päälle kyllä laittaisin just sellaista melkein raakaa banaania, joka ei ole niinkään makee. Mutta tällä mennään tällä kertaa, joten eiköhän tehdä tää voileipä kuntoon. Tässä kun mä
siivuttelin tätä banaania tähän leivän päälle, niin mulle tuli mieleen niinku täytekakun täyttäminen, koska mä ainakin laitan täytekakun väliin yleensä tällaisia banaanisiivuja, joten jos tää leipä maistuu yhtään samalta kuin täytekakku, niin tää yhdistelmä ei ainakaan voi olla mitenkään huono. Joten nyt on siis se hetki, kun mä tiedän, että miltä maistuu banaanileivän päällä. Niin kuin mä sanoin, niin tää banaani on kyllä tosi makeeta, mutta tässä leivän päällä se maistuu oikeesti tosi hyvältä. Ja tässä siis tää maku ei ole mitenkään erikoinen. Ainut erikoisuus tässä on tietenkin se, että mä en oo tottunut laittamaan banaania leivän päälle. Eli siksi mä en oo sitä koskaan ennen testannutkaan. Mutta tälle pitää kyllä antaa ehdottomasti tosi hyvä arvosana, joten mä sanoisin kyllä 4,5/5. Sitten mä lähden toteuttamaan tällaista vähän spesiaalimpaa jälkiruokaa, johon tulee nimittäin jäätelöä ja porkkanaa! Eli mä nyt varmaankin aion sitten raastaa tätä porkkanaa raasteeksi ja laittaa siihen jäätelön päälle, niin katsotaan, että miltä tää yhdistelmä tulee maistumaan. Ja tadaa! Täältä löytyy nyt sitten vaniljajäätelöä ja porkkanaraastetta. Ja pakko muuten mainita tässä, että siis mun ikuinen suosikki jäätelön kanssa on ollut aina kinuskikastike, joten se toimikoon nyt sitten verrokkina tälle porkkanaraasteelle. Eli sanottakoon näin, että aika kovassa kilpasarjassa nyt sitten pyöritään. Mutta kyllä mä annan siis tällekin ihan mahdollisuuden, koska tää voi olla mitä vaan. Tää voi olla todella todella herkkoa myöskin. Koska porkkanaahan käytetään myös kaikissa leivonnaisissa. Esimerkiksi porkkanakakku on tosi hyvää, joten annetaan mahdollisuus. Eli tästä vähän raastetta tähän päälle ja sitten pääsee maistelemaan. Eli otetaan tommonen kunnon lusikallinen, missä on hyvin tota porkkanaa ja jäätelöä ja sit vaan suuhun nami nami. Siis tää on hyvää! Mä en ois ikinä uskonut, että porkkana sopii noin hyvin jäätelön kanssa. Ja muuten varmasti porkkanaraaste onkin paljon terveellisempää kuin sellainen kinuskikastike. Mut tässä on myös hauskaa se, että kun noi yhdistää, niin toi porkkanan rakenne on sellainen, että sä niinku pystyt vielä pureskeleen sitä siinä samalla. Mutta tälle ehdottomasti annan kyllä 5/5. Ja sit olisi vielä tällainen aikas mielenkiintoinen leipäyhdistelmä, mihin tulee siis nutellaa ja avokadoa. Miltäs kuulostaa? Musta tää kuulostaa todellakin mielenkiintoiselta, koska mähän siis tykkään noista molemmista, mut en oo niitä siis koskaan sattumallakaan yhdistänyt toisiinsa, joten tää tulee ole jännittävää. Lähdetään siitä liikkeelle, että ensin leipä palahtimeen ja sitten pilkotaan tää avokado. Oi, ihan täydellinen avokado. Sitten mä laitan tätä nutellaa tähän lämpimän leivän päälle. Ja sitten tietenkin tää avokado. Ja valmista tuli! Sitten ei muuta kuin maistelemaan tätä herkullisen näköistä leipää, ja siis korostan sanaa herkullisen näköinen, sillä mulla on siis oikeesti odotukset aika korkealla tän leivän suhteen, koska tää on todellakin mun mielestä herkullisen näköinen, mutta nythän se selviää. Tässä muuten nyt taisi käydä niin, että toi avokado ei oikeastaan maistunut miltään. Siis toi nutella on niin vahva, että se oikeastaan niinku dominoi tässä koko leivässä. Joten se, että tuossa on tota vihreätä avokadoa päällä, niin se ei kyllä maistunut tässä niinku mitenkään. Jos mä olisin sokkona syönyt tämän saman leivän, niin mä en olisi todellakaan tunnistanutkaan, että tässä on siis avokadoa myös päällä. Joten pienoinen ehkä pettymys, mutta se johtuu ehkä myös siitä, että mun odotukset oli niin korkealla. Mutta tälle arvosanaksi 4/5. Kiitos kun katsoit tän videon ja hei, jätä peukkua pystyyn tälle videolle, jos sulla heräs mielenkiinto testata jotain näistä makuyhdistelmistä. Ja mun on kyllä pakko mainita, että tällä videolla siis pääosa näistä makuyhdistelmistä oli pelkästään herkullisia. Ja teidänkin kannattaa ehdottomasti kommentoida aina tonne videon alle, että mitä te toivoisitte näkevänne lisää. Sillä tääkin kakkososa toteutui, koska te pyysitte ja toivotte tosi tosi paljon tätä. Ja jos sä et ole vielä muuten tilannut tätä mun kanavaa, niin nyt olisi mahdollisuus painaa tosta punaisesta tilanappulasta. Sekä kannattaa ottaa siitä kellonkuvakkeesta myös ne ilmoitukset käyttöön, niin siten saa aina tiedon uusista videoista. Ja muutenkin mua pystyy seurailemaan somessa, eli TikTokissa ja Instagramissa. Nähdään hei ensi videolla, moi moi!